Oumuamualla. Oumuamua kuljettaa. Oumuamua, kun se mua kuljettaa. Ja kun lukee niin kuin olisi just ajellut ajossa. Niin. Kamala, kun se on kovaa, miten tää heilutaan? Pali, elä, elä, heiluta. Ollaanko myös helminpäin? No ei varmaan. Syntymähumalassa olevia kaksi on tässä. Joku eppäli, että mieli kännipäässä, niin video oli. Ai ei, ei ole todellista. Emme tarvi siihen, että minun naurattaa mitään aineita. Vai mitä, Artsi? No mitä sinne semmosia nyt tarvitsisi? Että siekkä tarvii. Ei. Ja me tunnustan, että me voi ottaa yhden saunaoluen ja sitäkään me ei ole kokonaan. Me tunnustan, että me en ole ottanut sitä yhtä saunaoluen. Me ikinä. Sitä koskaan ottanut. Ei. Kyllä me nuorempana on vähän enemmän, niin ottanut se silleen, että niin kuin nyt nuoret yleensä kokeilee, miltä se käännissä oleminen tuntuu. Mutta minä olen sitä mieltä, että se ei ole niin mukava, että minä viittisi harrastaa sitä. Joo. Todellakin. Syntymähumalaisia kaksi tässä ajelle pienellä starletilla. Oumuamualla. Hyvin tuntuu liikkuva. Kyllä se vaan tasaseen käy. Niin, sinä ajat noin 80 vähän alle. Ihme hyvin tämä vaan. Se lähti kerralla käyntiin ja sinä saat korjattua siitä ne jutut. Ja... Vai mitä, olet mieltä? Kai sinne nyt kaikki toimii niin kuin pitääkin. Eiköhän ne nyt pelaa, ne ainakin tuntuu aika toimivalta. Eikä tässä nyt ei ole kolissa kuin se hattuhylly vaan. Hattuhylly vähän kopissee tuolla. Niin kuin, sitä hävii sitä äänet. Ei mitään muuta kuin huomenna minä siirrän tavarani tähän autoon. Minä rupean ajamaan tällä. Mutta mitä muuta kaikkea sitten tapahtuu, niin... Se onkin sitten jännitysmomentti, joka me jätetään huomiselle. Kannattaa pysyä lähistöllä. Kanavan lähistöllä. Kanavan lähistöllä. Kanavan lähistöllä. Nyt tullaan Kuusjärvelle. Maljasalmelle kääntyi tuosta tie. Mitä väläyttelikö joku jo vai? Ei, kun myös täällä vähän näyttää, että ne näyttää aika lähelle. Ai jaa. Täällä on niin talvissa, lunta ihan älyttömästi. Mutta se on joka talvinen sama juttu. Onhan tuohon tottunut. Ja nyt on taas tietkin aurattu, niin ei tässä mitään. Välillä oli jo aika hankalaa, kun ei oikein hyvin ollut aurattu. Tai siis välillä ei ollut aurattu ollenkaan oikein. Kyllähän sitä neliviolla pärjää, mutta miten tämmöisellä pienellä autolla? Se on vähän eri homma. Eikä tuo sitikkakaan oikein ollut härillä risteyksissä. Toisaalta tämä nyt ei ihan matalin mahdollinen auto ole, joka ei. On talvirenkaat, niin tämä nyt periaatteessa niin. Varmaan kohtuvilla toimii lumella. Niin, tai kyllä. Niin hyvin kuin tämmöinen nyt voi toimia. Emme ole ajanut tällä talvella kuin silloin vaan kun ostettiin tämä. Mutta me nyt ajaa tuossa kotiin päin, niin katso miltä se tuntuu. Mutta kyllä me pärjään talvella autolla kuin autolla, ei se ole mikään ongelma. Ei tällä, näin pitkällä ajokokemuksella osaa ajaa, niin sitten on jo jotain vikkaa. Voi tietysti tulla joku muistisairaus, jos tästä ei osaa. Enää mitään. Muistata omista autoa. Niin, lopulta ei muista sitäkään. Isä on hyvä esimerkki siitä. Mutta jos on jo 90 ja vähän yli, niin eiköhän se siinä
iässä sallittane kelle tahansa. Noin, nyt tultiin sellille. Siinä on muuten hintapolitiikkaa täältä päin Suomeen. Joo, ja Artsi tankkaa tää ja ilmeisesti lahjoittaa mulle ensimmäisen tankillisen vai kuinka? Eiköhän myös siitä pestä sopimuksessa. Joo, se on hyvä ajatus, kun on köyhä. Noin, pomppas korkki auki. Ai niin, kun se menee siitä. Niin. Joo. Tai luukku oikeastaan korkkiin vielä hypännyt. Korkkikin hyppää. Ei hitto. Tulee tässä naurun kohtaus. Oi ja. Niinhän ne sanoo, että tyhjän naureista ei tule miestä. Tuleekohan siitä sitten nainen? Oi ei. Hitsi, kun välillä aina naurattaa kaikki asiat vähän liian kanssa. Noin, nyt se siellä tankkaa. Ei näy mitään huurujen seasta. Aika huurussa on ikkunat muuten täällä. Tätä on niin vähän vielä käytetty. Ei ole kuivunut. Joo. Kun se meni tähän, missä pitää kassalle maksaa. Pitää käydä kaupassa ja vähän kahtomassa isän ja äitin juttuja, miten ne siellä pärjää. Semmosia asioita, ei sen kummempia. Ei ole hirveen kylmä ilma, mutta muutama, olisiko 5 astetta pakkasta. Amalialta piti turkki lainata. Kun ei ollut itsellä semmoista sopivaa takkia. Hitto, kuristun tähän huiviin. Kun ei ole tuossa Amalian turkissa kaulusta, niin pakko olla huivi päässä. Mutta eiköhän se näin vanhat mummot lie voineet ollakin huivipääsiä mieluummin. Jokuhan oli sanonutkin joskus, että näyttää joltain mummolta, kun on huivi päässä, vai mitähän se oli sanonut? Mun mielestä huivi on mukava. Se suojaa samalla kaulaa ja samalla päätä. Että se on järkevä pukini. Hyvinkin järkevä pukini. Ei ole Amaliakaan nyt näkyyn. Jotkut sitä on kysellyt. No sieltähän se saapuu. Maksaja saapuu. Eihän tuonne mahtunut kuin 30 litraa. 30? Oliko siinä mukaan entistä? Minkä kokoinen tankki tämmössä lienee. Kyllähän se aavistuksen verran nousi tuolta pohjalta. Mutta... Aijaa. Olisiko 40 litran tankki? On se pakko 40 olla. Mutta eihän tuossa... Noussut tuo mittari. Eihän tuossakaan tuossa Citykassa ole kovin iso tankki. Eikö siinä ollut yllättävän pieni? No yllättävän pieni minun mielestä. Koko ajan sitä on saanut tankata. Siis olisiko 40 litraa mahtunut aina silleen, kun kävi tankille ja me yleensä ajan aika tyhjä. Niin. Joo, nyt me jatketaan matkaa. On kännykä tosta kätteen. Sitten huomenna on erittäin yllätyksellinen päivä, jos kaikki menee niin kuin ollaan ajateltu, suunniteltu. Ja teille siitä huomenna sitten lisää. Jossakin vasta varmaan iltaa. Todennäköisesti iltaan menneet, kun se eetteriin asti pääsi. Joo, tulee sitä video ja sit pitää, kun se on aina se, että muutaman tunnin odotus näissä lataushommissa menee. Kun me kännykällä lataan suoraan ja sitten meillä on erittäin huono netti. Välillä ei näe telkkaristakaan mitään, kun sen netin kautta katsotaan. Niin on tai siis on huono kuvata ja pätkiä tämmöstä. Niin se on illalla yleensä, se on niin ruuhkainen tuo taivas täällä päin, että ei oikein videotkaan lataannut. Kun täällä ollaan vähän maaseudulla. Mutta huomenna jännittävä hetki.